Kiinnostaako sinua sairaalan siistein työ? Keski-Suomen sairaanhoitopiirin puhtauspalvelut takaavat asiakkailleen viihtyisän, turvallisen ja hygienisen hoito- ja työskentelyympäristön. Sairaalahuoltajamme työskentelevät kaikissa sairaalan yksiköissä pääasiassa vuorotyössä ja työaika sijoittuu tavallisimmin kello 7-21 välille. Työskentelykohteitamme ovat muun muassa toimenpideyksiköt, vuodeosastot ja vastaanottotoiminnot. Huolehdimme myös sairaalan yleisten tilojen puhtaudesta. Työmenetelmämme ja työvälineemme ovat nykyaikaisia ja hyödynnämme työssämme uusinta teknologiaa ja digitaalisia ratkaisuja. Työtehtävämme ovat monipuolisia ja tarjoavat haasteita siivouksen ammattilaisille. Puhtauspalveluiden työtehtävät koostuvat sairaalatilojen siivouksesta, erityissiivouspalveluista, lääkintälaitteiden ulkopintojen puhdistuksesta, vuodehuollosta sekä muista palveluista. Toimintamme perustuu potilas ensin ajatteluun. Puhtausalan ammattilaisina teemme myös oman alamme kehittämis-, neuvonta- ja ohjaustehtäviä. Vakituiseen työsuhteeseen päästäksesi sinulla tulee olla laitoshuoltajan ammattitutkinto suoritettuna. Sairaalahuoltajan työ vaatii myös hyvää fyysistä kuntoa, ja lisäksi työssä tarvitaan organisointikykyä sekä huolellista työskentelytapaa ja ennen kaikkea positiivista palveluasennetta. Loppuvuodesta 2020 muutamme huippumoderniin uuteen sairaalanovaan. Tervetuloa sairaalan siisteimpään työhön!